Hei, me myöhästään sieltä asemalta. Te luvatte, että mennään vastaan. Siis ketä? Tatua ja Patua. Me voisimme Veeraa odotellessa omaksua paikallisia tapoja. Totta. Tatu ja Patu on keksinyt varmaan 100 erilaista laitetta. Karvan lisääjä, pipertäjä, aamutoimiautomaatti. Välillä ne on mikrokuitumies ja kapteeni Moppi. Sun kaverit saattaa tulla sinne Linnanmäelle. En tiedä syyt, kun sen piti olla yllätys. Missä Veera on nyt? Se on siellä Linnanmäellä. Veeran yllätys! Ja nyt se jää meiltä näkemättä! Tatu! Suffe! Lääkä! Kanelia Kainaloon. Tatu ja Patu. Ei ihan vielä elokuvateattereissa.